No niin, okei, hei. Hei, nyt valmista. Sitten kaikki iso hymy, kaikki paitsi Andre, sä et saa hymyillä, sä näytät sammakolta. Okei, NYT:n nyt. Jee, otetaan sitten vielä toinen. Näkyyks levy? Ei hajukaan. Ei, mekin halutaan kuvaa. Joo, tulkaa, tulkaa. NYT nyt. Nyt mä kerron sulle, että miten se tapahtui. Edellisenä iltana Andre oli kutsunut sen klassarikaverit meille, että se saisi vähän brassailla sillä sen uudella levyllä. Eka soololevy. Onko se EP:llä kaikki hyvin? Nyökkäsit sä. Ootko sä varma, että haluat tulla sisälle? Mä oon ihan varma, että EP ties jotain. Se on kuitenkin Andre veli. Hei, ilkeläiset. Hei. Ehkä kaikki ties. Paitsi mä. Mut mä oonkin sokea. Hei, onks tässä ketään kuvassa? Me ollaan täällä. Täällä. Mira, mä kuulen sen äänestä, sun lasi on tyhjä. Muistit sen Miran? Oikein. Mille Tuomalan Rosetta puhuu, please? Sekin oli siellä. Sillä oli uusi poikaystävä, joku insinööri. Taas. Se oli mun vanhan elämän viimeinen päivä. Tää on kiva. Mitä siellä on? Tässä on Andrea ja se kaikille allerginen sellisti. Tosi kaunis falo. Sä oot hyvä kuva, eh? Ei vammaiselle saa valehella. Donna, mä en valehtele sulle ikinä. Hei, olisit sä kyllä voinut lähteä niiden kanssa. Olisit saanut tanssia Villen kanssa. Ville ei tanssi. Mut voi olla, että mennään johonkin paritanssikurssille. Hei, Andreesti ikinä uskoisit, kuinka hyvä tanssija se on. Mm-hmm. Sitten, kun me ollaan siellä Brasilias, niin sit meitä ei pidottele mikään. Mä tiedän, kuukausi viidakossa. Oot sä nyt ihan varma? Apinoita ja liskoja, hy saatana. No niin, mä just haluan kuunnella. Ja lintuja. Mut miten sä voit olla törmäämät esimerkiksi käärmeisiin, kun sä et näe niitä? Aattelin, että sä kävelet eteenpäin, sit yhtäkkiä... Tai sitten, jos joku semmonen alkuasukas nappaa sut semmonen pieni ja hikinä, sä raahaa sut sen pesään seksiurjaksi. Sä oot siis niin kane. Hei, mitä muut siellä on? Kehu mua vielä. Okay. Please. No tossa on minä ja Ville. Hei, sillä oli kiva ääni. Älä pelkää, en mä suojata, vaikka mä seurustelenkin. Okei, tossa on se basisti, tai puolbasistia. Ja sit... Sä lopetit hengittämisen. Mitä siinä on? Ei mitään, ne loppu. Ootsä maksanut sen tähän Brasilian matkaan jo? On. Onks Andreekin ihan innoissaan lähdössä? Totta kai. Miten niin? Andre. Andre.
Moi, Donna. Mä tuun. Ja illalla se oli tossa. Mm. No kuulit sä mitään? Luulet sä, että piano voi kantaa täältä pois ilman, että mä kuulen sen? No kuulit sä? Enne! Sä kysynyt Andrealta? Ei se vastaa. Tuolla oli ostari lähellä eilen jotain romanialaisia, että... Siis en mä ole mikään rasisti, mut eiks ne oo tosi musikaalisia? Mä käyn kattoo, että puuttuuks tuolta ylhäältä mitään. Epe, tiedätkö missä Andrean piano on? Häh? Se on kadonnut. Terpele. Tää oli suu puhallettu. Sori. Mut tiedätkö missä piano on? Ei epäkään tiennyt missä on. Miten menee? Kaikki hyvin? Hei, keitaks kahvit? Mä toin sulle makaronseja. Mun oppilaiden tekemiä. Nää on ihan kauhean näköisiä, mutta suohan se ei haittaa, niin... Joo, okei. Okay. Ehkä tälle kaikille on joku selitys. Terpele. Mä myöhästyn duunista. Anteeksi, tarvitsetko apua? En tarvi, kiitos. Töihin menossa. Nyt valo vaihtuu. Nyt eteenpäin. Noin, hyvä. Hyvä. Ja nyt varovasti. Tässä on aika epätasainen tää kivi. Anteeksi, mä olen menossa tonne suuntaan. Kiitos. Älä välitä. Se oli varmaan muutenkin vähän... Donna. No. Se Vasili Sokolov on tulossa Sostakovitsin 10. Hoidatko sä sen sopimuksen? No, eikö se ole enemmän tuottajahommi? Sä puhut paremmin venäjää. No, eihän Karla puhu sitä ollenkaan. No sitähän mä just sanoin. No. Se Sokolov on kyllä ihan sika. Hyvä. Hoida homma. Mitä? Kaikki hyvin? Joo, ihan vitun hyvin. Ai niin, onnea uudesta levystä. Miten sä mua onnittelet? Andrehan sä siinä pilliänsä töyttää. Se lähti. Andre, ei oo mahdollista. Jättikö se sut oikeesti? Sehän on sanonut, ettei se voi jättää sua, koska sä olet... Onks sillä joku toinen? Ei oo totta, sanoks se mitään? Ei se vastaa puhelimeen. Kuka se on? Miten Andre teki semmoista? Koko ajanhan se sua on pettänyt, kaikkihan sen tietää. Mieti nyt. Kyllä sä jotain tiedät. Mieti. Onks se puhunut mitään? Kenen kanssa on käynyt viime aikoina keikolla? Mieti nyt vittu, kuka se on! Se on kuunnellut viime aikoina paljon huilista ja... Ei jumalauta. Säveltää jotain fagotilla ja uilla. Emmi, perkele. Kuka Emmi? Emmi Johansson. Sä soittaa sillä Andren uudella levyllä. Se oli meillä illalla, kun... Mitä sä teet? Mä katson, että missä se asuu. Vittu, mikä sika. Aivan samalla niin kuin kaikki muutkin miehet.
Anteeksi, missä on Seiska? Se on tossa. Moi, auta. Mihin päin? Mihin sä oot oikein menossa? 7A. Käännä vähän oikealle. Toi on 7, mut toi on B-rappu, eli varmaan vasemmalle. Siinä on just 2 fillaria edes, mut sä mahut niiden välistä kyllä. Okei, kiitos. Hyvin menee! Moi. Hei, anteeksi. Asut sä täällä? En. Ah, vois sä katsoa mulle, että missä kerroksessa asuu Johansson? Emmi Johansson. Se asuu tossa kakkosessa. Näköjään. Voisit sä näyttää mulle sen oven? Please. Totta kai. Kiitos. Otaks mä sua kädestä? Ei, mä otan susta kiinni. Tässä. Kiitos. Oletko vielä siinä? Joo. Mä ajattelin, että jos sä tarvit apua tai jotain. Mä oon menossa tonne ylöspäin. Ei taida olla ketään kotona. Voiks mä saattaa sut tonne alaspäin? Ei tarvitse. Mien tähän odottaa. Oot sä varma, että mä en voi auttaa sua jotenkin? Tiedätkö, miksi näkkärit kutsuu tommosia? Näkkärit? Näkövammaiset. Me sanotaan teitä enkeleiksi. Tommosia, jotka haluu väkisi auttaa. Mihin sä oot menossa? Kotiin. Mut sä sanoit, että sä et asu täällä. Tai siis mun vanhemmat asuu täällä. Ex-koti. Mikä sun nimi on? Victoria. Donna. Istu vaan alas, jos sulle on kiire. Victoria. Vuoden 2013 lopussa Suomessa oli 600 000 lämpöpumppua. Arvaa, montako vuonna 2020. Arvaa. Miljoona. Vau! Wow. Arvaa, montako tonnia hiilidioksidia se tarkoittaa. Arvaa. 3 miljoonaa tonnia. Oho, ei uskois. Mikä tää on? Apua, anteeksi. Tai siis ei mun ollut tarkoitus huutaa. Tai oikeesti mä oon tosi cool. Mut mikä tää on? Vain. Pyydät sä mua muuttaa sun luoksi? Ihana pullan tuoksu. Tunnet sä sitä Emmiä Johanssonia? Sä on huilisti. En. Tai siis, oon mä sen ehkä joskus nähnyt. Onko se minkä näköinen? Onko se kaunis? Tota sun täytyy kysyä joltakin mieheltä. Niin mä kysynkin. Heti kun mä saan sen kiinni, mun miehen. Se on vähän vaikeeta, kun se pelkää mua. Ja syystä. Se jätti mut. Otti pianonsa ja lähti.
Salaa. Ai. Ehkä teidän liitossa oli jotain vikaa. Ei ainakaan mitään, mitä se olisi kertonut mulle. Ehkä se ei vaan halunnut loukata sua. Niin se on. Kaikkien naisten mielestä pyhimys se. Uhrautuu ja hoitaa kotona sen vammasta vaimoa. Ja mietin, että mitä kaikkea muuta sanotaan tehnyt mun selän takana. Mun silmien edessä. Miten niin? Vaimo ei näe mitään. Täydellistä. Miten sä voit sanoa noin? Ei Andre oo semmonen. Tai siis ihan sama. Kai sellaisia miehiä on olemassa. Niin. Niin on. Ja sellaisia naisia. Älä kuvittelekaan, että sä voit tulla meidän väliin. Me ollaan oltu yhdessä 3 kuukautta ja tiedoksi se on vakavaa. Vituton! Kysy siltä. Niin muuten kysynkin. Taisi piano löytyy. Donna. Kokeile. Avain. Mun oma. Mä muutan kamat Villen luokse. Onneksi alkaa. Onks kaikki hyvin? Se on Emmi. Se huilisti, joka kävi täälläkin. En pannu Andren kanssa 3 kuukautta. Miksi sä sano mitään? Mä oon sanaton. Ei kato kun. Tää on ehkä parasta, mitä mulla on tapahtunut pitkään aikaa. Nyt mun ei tarvi olla niinku kenenkään huolettavana. Mut sulla kuitenkin mut, eiks niin? Andre on varmaan katunut monta kertaa, että se ei jättänyt mua silloin, kun tää tauti todettiin. Mä oon kyllä nähnyt, että tää päivä tulee joskus. Ootko? Niin ei meillä on mennyt kauhean hyviä näin pitkään aikaa. Oikeesti? Siis sä oot arvannut. No huh. Siis miten niin huh? Ootko tiennyt tässä jotain vai? En. Tai. Siis mä näin ne yhdessä Stokkalla toissa päivänä. Mira! Mitä vittua? Miten sä just sanoit, että sä tiesit? En sanonut mitään sellaista. En tiennyt. Siis sä oot kertonut mulle mitään. No, Andre lupas kertoa sulle ite ja siis sanoi, että mä en saisi kertoa sulle mitään. Aha! No, mutta hei, onneksi se voi peruu vielä sen matkan. Voiko sen peruu? Minähän lähden sinne Amazonille, vaikka vittu yksin! Hullu, ei sokeet ole väkivaltaisia. Onpas, ne vaan harvemmin osuu. Donna. No, anna mun olla. Okei. Juodaan yhdet ja selvitetään tää. Tuu, täällä on vapaa pöytä. Mä en ole koskaan käynyt täällä. Millaista väkeä täällä on? Ota vähän, mä käyn. Mä kusin vähän housua, kun mä juoksin. Moi. Hei. Hei. Aha. Ah.
Mikä sun nimi on? Mä oon Robin. Robin, Donna. Hei, Donna. Moi. Voisiks mä tuoda sulle jotain juotavaa? Kiitti. Valkoviini. Voinko mä kysyä sulta yhtä juttua? Joo. Pelottaaks? Mikä? Se, että mä oon sokea, pelottaaks se sua? Ei oikein. Pitäskö? Mut muuten mun se, mitä vikaa kaikki toimii. No, hauska kuulla. Mä käyn hakee sulle sen viini. Mä ootan sua tässä. Mitä sä teet? No sitä samaa, mitä muutkin sinkut. Täytyy mennä eteenpäin. Minkä näköinen toi oli? Kerro. Tommonen 3-5 tumma, raamikas, ihan ok. Se kysyi heti, et haluuks mä jotain juotavaa, ja se tuo mulle viinin. Totta kai se tuo sulle juotavaa, kun se on tarjoilija. Paha noita. Uutta putkea. Kattooks kukaan mua? Kaikki kattoo sua. Ihan kaikki.